Nahan jähmeet nää mun nauhat. Heillä on tollaset oikein... Nää. Ammattilaisluistit. Hei! Nää on se ylänteen vaan. Mä ostin nää käytetty. Onko? 8 euroa. Tiedätkö kenen vanhat hanskat? Siinä oli lappu, et tee mun vanhat. Tiedätkö kenen vanhat hanskat mulla? Kurri vanhat hanskat. Tietääköhän puoletkaan katsojista kukaan kurri? Ei. Mä tahan sanoa tosta mun maailasta pari sanaa, kun mä menin ostaa sitä. Kiinnitti heti huomioon kahteen juttuun. Ai vittu. Menin ostaa tätä jääkiekkomailua, niin 2 juttua, 3 juttua. Tää on Kanadan maajoukkueen aito. Ne käyttää tätä. Pankkikullo. Sitten. Tää on Crosby. Crosby käyttää tätä varsinkin tätä samaa. Tiedättekö te kuka se on? Sidney Crosby. Ja P29. Ei tosta ei tuu mitään. Kato vittu, kun se on ärsyttävästi tuon neuvon. Niin. Koko ajan. Niin. Oi jumalautta! Mitä Henri pääsee aina töihinkin aamuksi? Tän takia mä oikeesti vihasin luistelu, koska mä en osaa sitoa nauhoja. Eikä kun sen takiahan mä joudun sulle sitoon nää nauhat nyt, kun mä hävisin sulle kärenvään. Niin. Jos työ teette mulle jotain täällä kaukalossa, niin muistakaa, että mä otan nää luistimet pois ja... Ei siis saa iten. Joo. No mene tonne! Päikkö längistä sisään. Tähän oikeesti ihan perkeeksi tootte noin pituun hyvin. Väärin päin on mailla kädessä. Joo, ei tarvitse. Kattokaa vittu, mä oon yksin mä. Hei! Hei! Yksin läpi päälle, Riina! Minkä mies iskee sinne? Oi saapana! Sitten sinne sellaisen. Joo. Mä yritin vittu tahalla! En oikeesti yrittänyt. Ohjaan! Hyvä! No niin Antti, mä syötän sinne. Et tonne. Ihan. Niin. Joo. No niin, nyt tähän muistelee tonne päin. Mä syön sen vapaaksi. No niin. Vai! Vai! Mä teen ilmaveivin nyt. On sä maalivahti, mä teen ilmaveivin. Älä yritä estää. Matti on siitä mielessä vähän toi, kun se on entinen lentopalloilija. Siinä mielessä vähän epäreilua. Epäreilua. Mikä? Epäreilua. No. Saatettiin Porilla. Ai saatana! Laita villasukan persinalle, ettei tuu eturahasen tulee. No. No ikävä. Vastaan tätä, se parantuu se aikaisen. No niin, joku me lopetetaan. No. Hei, kun nyt ei aloiteta. Setä! Miehet! Mä ihan varmaan no niin. Tässä joku soida poliiseen ja katsotaan, että joku juokkorevokka ryyppää lapset, ei uskalla mennä pelaa jääkiekkoa. No niin, tervetuloa Antti Athleticsin sarjaan. No, tää, monen jakso tää on? Johonkin ainakin jakso, toinen. Numero 4. Kolmas. Ei ku... 4. Niin sitten... Joo, numero 4. 4. 4. Tullakseen, että Antti pääsee oikeesti kovaa kuntoon, niin... Oikeesti tosi kovassa kunnossa on kaikki jäkisjätkät, eikö se ole? Oh. Niin. Oh. Niin Antin on pakko alkaa vähän harjoittelemaan tässä luistelua. Ja sä sait just jääkiekkoilijoiden vihat niistä. Sä sanoit jäkisjätkät. Jäkisjätkät. No, niistä kyllä ei ole mihkään, ei haittaa vaikka tulisi. Tää vastaa yksin noista puheista. Kyllä, kyllä, kyllä. Antti auttaa. Miten sä Antti dietti on edennyt? Hyvin on mennyt. Onko ollut pizzaa? On. Eilen söin pizzaa, tein oma tekemää pizzaa, jauheliha, kebappi, jalapeno, pepperoni, makkara.
mut mä en ois tehnyt sitä, jos mun iltapaino ei ois ollut pienempi kuin mun aamupaino tässä koskaan. Niin. Selitys löytyy aina. 105,9 iltapaino. Oho! 15 kilo pudon. Ainakin. Jumalauta. Sen lisäksi, että... Ja tää on vähän paha, koska jos me tehdään monta videota viikossa, niin ei se aina voi tippua ihan... Ei niin, ei totta. Koska nyt te työ katsojat näette tämän videon joskus monen viikon päästä, sitten tuumitte, että ei se paino ole tippunut mikään. Vasta tässä on 2 viikkoa tehty näitä videoita. Sen lisäksi, että jäkisjätkät on hyvässä kunnossa, niin niillähän on myös tosi hyvät perseet. Niin tästä se saadaan sulle tuota persjumppaa. Ja missi. Ja missi. Niin. Sehän saa aina missi naiset. Antilahan menee jääkiekkoilijan ura niin kuin takaperin jäljestä. Niin menee. Koska se on, nyt se on ryypännyt jo nuoruuden pitun rajusti. Niin. Ja ollut ihan pohjalla. Joo. Mut nyt... Ne uuteen nousu. Uuteen nousu. Kierros, kato ympyrä sulokeutu. Ei se uusi nousu, kyllä tää on ihan ensimmäinen nousu. Niin. Ympyrä sulokeutu. Ei, mutta nyt on harrastaa lätkää ja... Lähdetäänkö jäille? Mitäs meillä on tänään tota... Niin kuin luvassa tässä. Taitokisaa ja... Taitokisaa. Ehkä joku siistein harhautus. Joo. Nopeuskisa. Takaperin luistelukisa. Mitä Antti niin oikein pilkkaa? Niin. En. Siis se katsoo sua silmiin samalla kuin tota se. Se on julma kyllä. En oo. Hei, tehdään näin. Tehdään tästä. Jokainen keksikö yhden. Mun mielestä paras harhautus oli se, kun Hämäläinen kävi hakemassa ne kameraa säästetyt rahat niin, ja lähti. Niin oli joo. Laitetaan tää kiinni, jos tulee kovia taklauksia. Aloitetaanko ihan vaan niin kuin, että lämmitellään ja luistellaan yhden kerran ympäriltä? Mä luistelen yhden kerran ympäriltä. Alo. Heikka, heitä hanskat ja... Niin, hanskat pitää tippua. No kun en mä saa niitä ylös, mä oon tossa. Ei mä voin pitää toista kädessä. Pilatiinu, suistu. Yli 20 vuotta sitten. Henri hengähtää. Ei se siihen nähden huono. Ei. Mä ohjaan tätä. Oli. Ota pelkän maille. Äh, ois otunut säällä. Me yritetään, me Henkan kanssa hyökätään ja yritetään tehdä maali. Antti on maali. Mitä me, onks vielä joku sellainen, että me syötellään ja... Joo. Me viedään Antti kebab-kioskille. Ja sinnehän Antti on 2 viikkoa kaivannut. Niin, me on tässä 2 viikkoa oikeesti. Hei, mä kun oon raisimies, sä oot lehtimies, niin vaihdetaanko puoli? Niin vittu mä just tää. Nää pitäis sopia tossa palaverissa jo ennen... Niin pitäis kyllä. Joo. No mitä vittu, oot sä noin huono syöttämään? Kato miten huono. Kato miten. Come on.
Onko kiva? On, on helvetin kiva. Kaikki sellainen aina mukavaa, missä on hyvä. On mukava tehdä. Se on varmaan tuolla jossain torin. Henri saa kaikki kohoamaan. Henka, mä luulen, että Henkan äiti on säätänyt ton lavan sellaisen asentoon. Niin kohottaa itse. Niin on. Hei, otetaanko ensin taitokisa eikä sitä, ja? Sitä nopeuskisaa, koska Henkalla menee reidet, niin pumppii varmaan, että se ei enää pysty noita taitohommia tekemään. Joo. Elikkä otetaanko mä joku, minkä täytyy pujotella, joku rata? Joo, ihan sama. Kiekon kanssa. Mut se on pakko ottaa mä kiekkoon, kun ei meillä ole kiekkoa. Okei. Okay. Tässä on sellainen homma, että mä osaan sirkoilta oikealle. Otti osaa sirkoilta vasemmalle. Niin. Sen mukaan meidän kaikki kuviot on suunniteltu. Niin on. Ihan niin kuin varmaan on kaikissa NR-joukkueissa. Entäs mä? Niin Hekka on sit se, joka on aina niinku kärkkimässä. Ja lyö sit maalia. Ja tää sirkkaa homma. Sen takia on leftit ja raitit. Niin. Sitä se tarkoittaa. Niin. Niin. Tästä mennään. Lukko on täällä. Kuljetaan tästä. Sen ottaa joka saa. Muut alkaa kökkimään. Kerrotaan tänne. Kiekon kautta. En mä muista sitä. No noin täytyy aina kiertää. Aina kun mennään, niin täytyy kiertää. Noniin, sit on monta. Tästä kun otetaan kiekko, niin kierretään me ensin tuo oikea kenkä. Joo, toi. Ja sitten ja toi. Sitten toi. Sieltä maalin taakke. Sitten on tää keskimmäisen kenkä. Ei jumala. Joo. Sitten sieltä takas ja taas kenkä kierrä. Laittaks Antti ite äsken, mä muistan. Ei laittanut. Joo. Ei laittanut. Pistiks Henri? Ei laittanut. Eikö sä ajaa jotain konetta työksessä? Miten tollasella vittu muistilla ja motoriikalla voi ajaa mitään, yhtään mitään? Mä motoriikka on hyvä. Ei vaan tiedä yhtään, mihin suuntaan mennä. Niin. Kunhan jonnekin ajaa. Ei se aina aidattaa sen. Noniin! Sinä! Mä lähdetään! Ai vittu! Pitämiseksi. Ei, mä saan mitään. Mä en hengestytä yhtään. Niin siinä vaan kävin, mäkin sain teidät loppuun lopuksi kiinni. Kyllä. Aika rankkoa. No mun etuhan on se että niinku, mä pystyn pelaamaan pitkään vai? Kyllä. Se on tollasen, mä en ole pystynyt. Tollasen hosumiselle tollasen, niin käy just noin, on ihan hapoilla. Vaikka me piettiin taukoa. Niin. Niin, ja mä luistelin koko ajan. Niin. Niin kuka tän voi? Niin, kyllä mä voin. Antti, mä ajattelin, että mä voin ihan vaan semmosella, niin kuin tiedätkö, vittumaisella sellaisella. Että mä vaan niinku... Niin kuin hiihtokisa. Niin, että mä vaan sellainen sikainen. Että mä otan sen kiekon. Eihän se onnistunutkaan, kun hän on
Hän opetti sakukoivua ja näitä pikkuväkkäröitä. Niin. Sen takia ne oli niin hyviä. 8, 8, 2. Niin. 8. Mikä on seuraava laji? Se on se oikein kestely. Vetää 10 kertaa maalilta maalille. Ei, me ei ruveta siihen. Maalilta maalille 10 kertaa. En mä jaksa. Ei kierretä, vaan... Koetaan se pikaluistelu. Voidaan me kokeilla pikaluistelua. Otetaan pikaluistelu, noniin. Jätetäänkö mailat pois? Joo, ei pikaluistelu, ei Pekka Koskelalla ole tota. Tosta lähetään. Mihkä? Nyt kierretään. Monta kierrosta? Yksi kierros. Älä vielä mata paitaa pois. Niin? Ei nyt vielä. Tää on helvetin epäreilua, koska Antti osaa sirkulata tohon. Mä en oo hyvä. Ja Henkalle tää ei oo epäreilua. Ei tää muu. Henkka ei osaa sirkulata kumpaa. Niin, mä. 3, 2, 1, Henkka. Ei ole mennyt niin kuin piti. Sota! Onkos tää vaikeet ilman tuon mailaa? Mä en tiedä, onko Antti analysoinut itse vielä omaa kisasuoritustaan, mutta mä luulen, että Antilla on etupainoa vielä sen verran täällä, että se veti se kuvoa. Mä näin, miten hyvä lähtökin mulla on, niin että Anttihan jäi kohti. Antti jäi. Niin. Saatana. Tässä on joku paha kohta tossa. Kattokas. No niin. Tähän. Sitten me otetaan tarkkuus. Tarkkuuskisa. Lätkässä on suurena osana se, että osuu maali. Oh. Se on tärkeä. Okay. Otetaan tarkkuuskisa. Noniin. Pistekisa. Miten? Antti kertoo piste. Tässä on yhden pisteen. Pystyraudasta. Tästä saa 2 pistettä. 3 pistettä. No. Tästä saa 10 pistettä. Ja tästä saa 5 pistettä. Siis kyllähän mun mielestä takaraudat pitäis saada enemmän kuin tästä. Ei, kun se voi ottaa kimmokkeen tosta verkosta. Mähän on ainoa taas kertaa tästä kohdasta. No, pitäisikö tää tilanne korjaa? Ei tähän, mut niinku tehän ootte molemmat ollut vähän väliin tuolla tästä turvallaan. Mut mä oon ainoa. Niin, me ollaan varmaan luisteltu 18 kilsaa. Sä oot tässä mennyt yhden kerran ympäri. Ei silloin mitään merkitystä. No, onhan sillä niin merkitystä. Tässä on samaa kaukaloa tässä kaikki luisteltu. No niin. Otetaan vaikka... 10 pisteeseen. 15. Kyllä menee tässä koko ilta. Ei, älä nyt rupea. Otetaan 3 tai 5 vetoa per jälkeen. Noni. Ai 50. Noni. Noni. Olla pisti. Tästähän säkin. Ei sä vedit tos. Mä vedin paljon kauan. Varo Mika oikeesti. Vedin varmaan. Tää on ihan suurin kautta. Hei, joo. Paljon tosta tuli piste? Hei, lähellä. Hei, lähellä on. Noni, kaikki on nollilla vielä. Paljon tosta? Ei niin mitään. Mitä vittua? Mitä vaan niinku miinuspisteitä? Alaraudat tulee miinus yksi. Niin. Jos ei saa sen vertaan kohomaan, niin se on miinus ykkönen. On. On. Ei, lähellä on. Hei! Tää on pystytolppa. 2 pistettä. Voitin, joo. Tulin toiseksi.
Täällä miinus ykkönen. Mitä vittu se miksi? No, miinus viis kun ampuu sen tonne niin, osumatta niin, jos se menee sille, se ei osu ensin. Ne on vittu, nyt äsken mä en saa kohomaan. Mä näytin vaan, että mä saan. No, niin, mitä no, se äitis on tehnyt sille lavalle, kun se kohoo noin hyvin? Mitä se äitis on tehnyt mulla pohjaa? No niin. Annas mä koitan kerran vielä. Oi, jää kohot hyvin. Heinolla Hase. Jääkö me tää harhautuksi? Siis voitais joku hieno, se on oikein punakoneen kuvi. Tässä me käydään etukäteen. Mitä? Te no niin tänne näin. No niin. Nyt lähetään. Joo. Vähän hieno. Mä sanoin, että seuraavaksi jääkiekko MM-kisoissa tota käytetään. Tota käytetään. No Mertaranta sanoo, että sitä mies saadaan. Sitä mies kuvia. Niin, jossain Saksa-matsissa ehkä. Saa käyttää vapaasti. Vittu mä kaatusin. Mä ajattelin, mä selviän kaatuumatta koko homma. Mut oli kyllä niin vaikee kuviokin. Mut sun oli, ei oo helpoimmatta. Ei, se on pakko kaadutakin. Joo. Koska mäkin jouduin samaan aikaan sirklaamaan ja kuljettamaan kiekkoa. Se vaatii, se on NR-taso. Se on NR-taso. Niin siis kuuluuko tuo kaatuminen tähän kuviin? Joo. Kuuluu. Niin, tahallaan. Ei kun siis vahingossa kaatui. Niin. Ja kuutus. Itse asiassa hieno tuuletus. Niin. Tommonen, että näytetään vastustajalle, että enhän mä osaan pysyä pystyssä, mutta mä teen häkin kuitenkin. Pääseks mä tässä ylös? Tuttu kolttaa tänne maalille. Viimeksi kun mä oon luistellut, niin mä olin tän mittainen, mitä mä oon nyt. Ihan oikeesti, mieti. Kato mikä numero on tota luistimien takana. 88. No niin. 88. Kenen numero? Joku pelaaja. Oli muuten ihan helvetti. Oli oikeesti siis ja muutenkin tota niin ihan helvetin hauskaa. Mä oon käynyt ehkä, siis on tehty 10 vuotta kun mä oon viimeksi käynyt. Ei oo 10 vuotta. Ei oo 10 vuotta. No mä sain Kurrilta nää silloin. Viis lopetti. Niin. Siitä on 20 vuotta Kurria. Niin ja se antoi nää silloin mä kävin viin. Joo. Antti lähti tästä laihuttamaan ja... Joo, taas. Ja myö lähdetään varmaan Mikan kanssa johonkin leirille jonnekin. Varmasti tulee kekäläinen hakemaan. Eihän Vierumäki oo kaukana. Eipä oo. Lähdetään sparraamaan maajoukkuetta. Hei, ja mikä tärkeintä? Niin pistä peukku ylös ja tilaa kanava ja sit vielä jaat eteenpäin, niin päästään tekemään 30 kilo spesiaali. Ja vitsi!